Varanto on Vantaalle rakentuva lämmön kausivarasto, jossa varastoidaan lämpöenergiaa veteen maan alle louhittaviin varastoihin. Tämä on ainutlaatuinen sekä Suomen että ihan maailmankin mittakaavassa, koska se on maailman suurin lämmön kausivarasto. Sen lisäksi ainutlaatuisen siitä tekee se, että vesi lämmitetään jopa 140 asteen lämpötilaan, kun perinteisesti lämpöakuissa lämpötila on maksimissaan 100 astetta. Varannon suunnittelu ja toteutus vaatii ajassa mitattuna 8 vuotta, rahassa mitattuna 200 miljoonaa euroa investointia. Sen lisäksi rohkeutta ja hirmuisen määrän asiantuntijatyötä. Tämä kuulosti kyllä hyvin tutulta. Mä olin ajatellut vastata myöskin, että pitkää pinnaa ja paksua lompakkoa. Mutta ennen kaikkea tosiaan niin monialaista osaamista vaatii. Siinä tarvitaan geologista osaamista, teknistä osaamista ja vaikka mitä taloudellista laskentaosaamista. Ja erityisesti sitä pioneerihenkeä. Tämmöistä ei ole tehty Suomessa vielä. Yhteistyön kautta saadaan varmuutta tämän hankkeen toteutettavuuteen. GTK tekee mittauksia ja tutkimuksia siitä, että miten tämä kallio käyttäytyy pitkän ajan mittaan ja myös miten tämmöisessä korkeassa lämpötilassa se käytös mahdollisesti muuttuu, ja nämä on meille tärkeitä tietoja. Siinä olikin paljon tärkeitä asiaa. GTK:n kannalta ehkä tärkeää, jos tutkii sitä korkealämpötilaa, kallioperän käyttäytymistä korkeassa lämpötilassa ja miten se vaikuttaa tämmöisen varastokonseptin monistettavuuteen. Se on yksi semmoinen niin kuin Interstores-projektin tärkeä lopputulema toivottavasti. Sitten taas mitä Vantaan kanssa yhteistyöhön tulee, niin ennen kaikkea semmoista sujuvaa tietojen vaihtoa ja kommunikointia. Ja sitä on tähän asti jo saatu 9 kuukauden verran harjoitella, että hyvin menee.